Vanhat Herran palvelijat, heidät pitää aina nähdä. Historia tietää kertoa perimätiedossa, että kun nuoremmat pölykarppas, joka oli aikanaan tällainen Johanneksen aikana tullut uskoon ja oli hänen seuraajansa, niin sitä ei nuoremmat julistajat, kun nousi puhumaan, niin kaikki katsoi ensin pölykarppokseen. Ja se oli merkki, että sai luvan, että nyt voi puhua. Ja meillä pitäisi olla uudelleen helluntaissa tämä sama, että kun nuorempana miehen astui esiin, niin vanhemmilla velillä on enemmän kokemusta ja näkemystä kuin monta kertaa me nuoremmat. Näin se on. Mutta se on viisas kysynyt joskus, mitä nuoruus on. Ja aikana nuorempana, kun luin sitä, niin se oli vähän loukkaavaa, kun tämmöinen viisas vanha itämainen sanoja sanoi, että, tai aasialainen sanoja, että, ja nykyäänkin vielä hänen kirjojaan paljon luetaan, ja hän sanoi, että mitä se on nuoruus? Se on kokemattomuutta virheiden toistamista. Aika hyvin. Ja vielä pitkä jatko oli kyllä siihen. Watchman Nee, jos olette nimen kuullut. Vanha väkevä kirjailijakin vielä, Jumalan palvelija. Ja elämähän on meidän itse kunkin kohdalla, että me ei tule koskaan vielä niin vanhaksi, että me olisimme todella viisaita. Tarvitsemme jatkuvasti sitä. Mutta ilo on ollut, hyvät ystävät, teidän kanssa viettää tätä viikonvaihdetta. Jumala siunakkoo teitä väkevästi ja rukouksen on, että tämä seurakunta tulisi väkeväksi ja vahvaksi. Hyvät toimitilat ja teillä on hyvä ilmapiiri. Me Leijan kanssa kierretään ympäri maata, vielä ollaan jaksettu kiertää ja täytyy sanoa, että ilman näin ihan kaikella arkuudella, että meillä on tällainen tilanne tällä hetkellä tässä maassa, että jos näin mennään, niin 10 vuoden päästä on monta rukoushuonetta myynnissä. Se on nähtävissä ihan selvästi eri puolilla. Ja ei mikään ole niin hieno asia, kun eilenkin sai kuulla lasten iloisia ääniä täällä. No, seurakunnalla on tulevaisuutta. Meidän on pakko myöntää, kuulijat, että ei oikein faktaa kertoa, että vanhankodista olisi vallankumous lähtenyt. Kyllä se on vähän niin kuin myöhäistä jo siinä. Että Jumala auttakoon, että vielä saisimme nähdä väkeviä aikoja. Se on Jumalan käsissä. Mutta ilo oli viettää sun kanssa ja puhua suorasti eilenkin asiat suun puhtaaksi. Että illalla kun tuolla sitten asiaa mietiskeli sänkyn pohjalla, niin ajattelin, että Herra, sen tein, minkä osasin. Ja jätän sanan sun käsiisi ja uskon, että laukaasta vielä kuullaan. Jumalalla on omat suunnitelmansa. Jumala on yleensä siinä kummallinen ollut, että se tekee mitättömyydestä suuria. Ja suurista mitättömiä. Näin on aina käynyt. Menneet sukupolvet ovat rakentaneet aikanaan meidänkin helluntain herätystä ja saarnanneet ja kiertäneet pienillä palkoilla ristiin rastiin tätä maata ja puhuneet sen, mikä Jumala on puhunut. Ja tämä kasvoi sotien jälkeen, jos noin äkkiä sanotaan, ei aivan tarkkaan, mutta vuodelta 1946, jos ajatellaan vaikka. Ennen sitäkin jo, vuonna 1922 taisi olla ensimmäinen kokous, jossa meidän silloiset veljet kokoontui yhteen ja miettivät, mennäänkö yhdyskunnaksi vai yhdistyspohjaiseksi heti suoraan. Kun Leija teki aikanaan historiikkia tästä herätysliikkeestä semmoisen kuvaelman konferenssiinkin, niin silloin pureutui noihin aikoihin. Mutta tietysti jos ajatellaan sotien päättymisen jälkeen, niin siitä suurin piirtein 80 sinne 7 tienoille helluntaiherätys kasvoi sen, mitä se kasvoi. Ja me nähtiin aika väkeviä aikoja silloin ja elettiin voimakkaissa tilanteissa ja saimme elää rikasta elämää. Sen jälkeen sitten on käynyt niin, että useimmissa seurakunnissa on kastealtaat muuttunut kukka-altaiksi ja eikä enää sellaista jumalallisen hengen läsnäoloa ole ollut.
Ja muutamien työtovereiden kanssa säännössä joskus mietimme, kun ollaan saman kahvipöydän äärellä, niin mietitään, että mistä kohtaa hiihdimme sivuun. Niin kuin tiedät, on paljon latuja ja kilpailijat, jotka hiihtävät, niin niitä pitää olla tietoisia, mitä latua mennään. Ei se niin kuin palkinto tule sillä, että minä hiihdän kuin hiihdän, latu kuin latu. Ei, siinä on niin kuin vaan pidettävä selvillä, että on merkatulla ladulla. Ja joskus kysyy, että kun tapahtuu sitten niin kuin tapahtunut on vuosikymmenen varrella, että missä kohtaa hiihdimme sivuun ja mikä aiheutti sen, että sitten emme pysyneet ladulla. Ja yksi ajatus, joka tulee esille, niin en sitä lähde pohjimmiltaan kaivamaan esiin. On moniakin syitä siinä maallistumiseemme ja hengen kadottamiseen, pyhän hengen kadottamiseen. Pyhä henkihän ei ole enää joka seurakunnan ohjaava henki. On vieraita henkiä tullut. Pyhä henki on välttämätön hengellisellä elämällä. Ja jos ei sitä ole, niin me olemme vain uskonnollisia ihmisiä, pidämme tiettyä imakua yllä ja osaamme olla jopa hengellisiäkin näin lainausmerkeissä, mutta ei se tarkoita, että Jumala johtaa meitä. Ja sen takia Jumalan palvelijana on uskallettava pureutua sellaisiin asioihin, jotka saattaa häiritä yleisön elämää. Saattaa viedä jopa tunnon rauhankin joksikin aikaa. Ja niin kuin eilen sanoin, niin ennen kuin Luther alkoi menettämään näkyänsä, niin te tiedätte, että hän oli aikanaan väkevä reformaatikko ja teki aika vahvan irtioton katolisuudesta. Ja silloin sanoi nuorena miehen, että Jumalan palveluksessa pitää olla aina kolme pääkohtaa ja ensimmäinen on se, että yleisö peljästytetään. Ja sitten vasta opetetaan. Ja sitten vasta lopuksi tarjotaan armoa. Ja sen takia nämä jokku hänen seuraajat on sitten sanoneet muutamissa teoksissa, kun tässä niihin kaivautunut, että nykyinen ei tarkoittanut juuri nimenomaan 2019, vaan viittasivat silloiseen nykyiseen aikaan, että nykyisessä ajassa tarjotaan armoa, että ihmiset jaksavat ensi viikolla elää väärin. Ei johdeta parannukseen. Uskonelämä on jatkuvaa parannusta. Ja jos aiot lähteä merelle, sulla pitää olla jatkuva tietoisuus suunnasta. Et koskaan voi heittäytyä laivas vaan ajatella, että tässä purjehditaan. Ei, sä oot tarkasti tietoinen siitä, että mitä väylää mennään ja tunnet merimerkit ja tunnet väylät ja tiedät ja matkat ja tiedät niiden jopa väylän leveydenkin. Ja näin on hengellisessä elämässäkin. Siksi eilen kun menimme läpi ensimmäisen tunnin aikana, lähdettiin siitä, että kun tulimme uskoon, emme vapautunut ihmisyydestä ja vanhasta luonteesta. Ja sitten toisen tunnin aikana sitten seurasimme tätä ihmisyyden ja hengellisen elämän kasvuvaihetta. Nyt tässä kolmannen tunnin aikana, jonka vietämme tänä viimeisellä tuntina, me pysähdymme sellaisen punaisen langan ääreen, joka liittyy tähän kristitty ja raamattu. Tämähän on koko näiden päivien teema ollut, minkä äärellä ollaan. Ja raamattu ei ole niin kuin kristityille annettu sen vuoksi, että sillä vähän jarrutettaisiin vapaa-aikaa. Niin kuin ruokailuakaan ei ole sillä tavalla meille Jumala järjestänyt tähän elimistöön, että sillä hankalaksi tehtäisiin elämä. Vaan ruokailuhan on miellyttävä asia. Ja raamattu on myös miellyttävä asia. Hengellisessä lapsuudessa, jos joudumme heti tekemisiin raamatun kanssa, ja hengelliset isät ja äidit osaa johtaa ja alistaa meidät lukemaan raamattua terveellä tavalla. Niin me vanhanakin sen opimme. Mutta jos sitä ei heti hengellisessä lapsuudessa tehdä, niin vanhanakin me takertelemme vielä tämän Jumalan sanan kanssa. Se ei oikein maistu ja vähän niin kuin hampaat löisi lankun pätkään kiinni, ei oikein saa mitään irti siitä. Ja sitten me otetaan raamattu käteen, kun tulee perheessä vaikeuksia ja sitten kahisee mannalappurasia ja sieltä nostetaan jotakin ja katsotaan sitten, no ei se sovi tähän kohtaan toi. Niin kuin eräskin otti siitä, sitten hän otti vaimo, no ei se nyt tähän sovi. Ja otti uuden sieltä, niin sitten hän tervasi sen ulko- ja sisältä päin. Ei sekään sovi tähän oikein. Ja me otamme sen takia, kun nyt joudumme vaikeuksiin. Emmekä sen takia, että mä saisin ravintoni ja mä eläisin tästä kirjasta. Me elämme tästä, on elävä kirja tämä.
Tämä on mahtava kirjasto ottaa mukaan 66 kirjaa. Tämä on ihana teos, kun tähän perehtyy. Ja mitä enemmän on historiaan perehtynyt, ja olen tässä viimeisinä aikoina nyt kotona kirjaston nurkassa vanhoin oppikirjoihin ja läksykirjoihin perehtynyt, ja täytyy sanoa, että on hämmästyttävää, että vanhat, jopa roomalaiset, nojasivat Raamatun ilmoituksiin. Eli se on mahtava nähdä, että jos historia tukee Raamattua ja Raamattu tukee historiaa, niin meillä on aika luotettava kirja, niin kuin veljemme toi esille, johon uskaltaa elämänsä sijoittaa kyllä. Ja sen takia tänään tässä, kun mennään sellaista olotilaa nyt läpi, kristitty ja Raamattu, jossa meidän seurakuntaelämässä täytyisi näkyä tietty punainen lanka. Aina kun me tulemme kokoukseen, hyvä kuulijani, veljeni ja siskoni, kun me lyömme takit tuonne narikkaan, niin lyödään ammatikki sinne. Tullaan ihmisenä istumaan Jumalan eteen. Älä anna sille aivoillesi aina sitä määräävää paikkaa, että sen seulan läpi ei meinaa mikään mennä perille. Pysäytä itsesi. Tukholmas oli aikanaan semmoinen legenda pappina, josta sanottiin, että se on Ruotsin toinen kuningas. Usein kun tuli kriisiä takavuosina, niin kysyttiin, että onko Petrukselta kysytty. Aikanaan kun sain sellaisen ansiottoman arvonnousun, että sain olla Tukholman Philadelphia vanhimmistovelinä mukana, kun hyvä työtoverini kuoli, Kaarlo Toivio, josta jäi muistomerkit mun sormenpäihin, saimme sähköiskun kasteen juhlassa. Kaarlo oli kastealtaassa, minä annoin mikrofoni hänelle ja saimme yhdessä sähköiskun, jonka työtoverini Toivion Kaarlo kuoli. Hänen tilalle jouduin ruotsalaiseen vanhimmistoon. Silloin enää Petrus ei elänyt, mutta siinä oli toinen legenda, Billy Sheve, joka oli erittäin tämmöinen seurakuntakeskeinen mies. Kävi usein Helsingissä puhumassa silloin tällöin takavuosiin, on pitkä aika. Ja hänellä oli semmoinen periaate juuri tässä hengellisessä elämässä ja työssä, että laulajat ja vastuunkantajat, niistä piti pitää tarkkaa hengellistä huolta, että onko niiden toiminnan laulamisen taustalla vahva kristuskeskeisyys. Se oli Willy Scheven yksi semmoinen merkittävä piirre. Ja usein näin suomalaisena koki semmoista tiettyä huteruutta, kun meillähän ei alkuvuosina silloin, kun uskoon tultiin, ei osattu mitään muuta sanoa kuin menkää evankelioimaan. Rikkinäiset ihmiset, jotka tuli tuolta elämän keskeltä enemmän ja vähemmän rikkinäisinä, niin heistä piti olla heti evankelistoja. He ei saaneet koskaan kasvaa sitä hengellistä lapsuutta vahvan sanan äärellä, vaan heti heistä tehtiin kuin Jehovia viemään tuon ovelta ovelle. Ja nyt kun ollaan tässä ajassa, niin nyt kiinnitän sun huomiosi siihen, että järkesi ei ole saanut sinusta aikaa mitään erinomaista ihmistä. Vaan Jumalan pyhähenki haluaa tarttua sun elämääsi kiinni, koska tätä pyhän hengen kautta, eli tämän uudesti syntyneen henkilön, eli sinun kautta, alkaa ohjauskyky myös tähän ajalliseen persoonaan. Niin kuin eilen täällä näytin, että jos vanha rahnasto on tässä ja se tulee uskoon, niin syntyy uusi rahnasto sen päälle. Ja nyt on elämänmittainen taistelu siinä, kumpi on päällimmäisenä. Vähänkin laiminlyöt Raamattua rukouselämää, niin vanha hyppää heti näkyviin siinä. Ja alkaa hankaloittamaan hengellistä elämää. Meidän on rukoiltava ja taisteltava, että tämä uusi pysyy päällimmäisenä. Koska nyt jos tämä vanha hallitsee luonteellaan, niin se pilaa tämän uuden ihmisen mahdollisuudet hengelliseen elämään. Ja nyt kun saa käydä niin, että hengellinen ihminen, joka on uudesti syntynyt Kristuksen veren pesossa, alkaa hallitsemaan elämää, niin se saa tästä vanhastakin elämästä, minkä kanssa elät kuolemaan asti, niin se saa sen aisoihin lopulta. Ja se alkaa hengen elämä hallitsemaan. Ja siitä me lähdimme tätä kolmen osion asiaa liikkeelle, että tämä vanha ihminen kestää pitkään ennen kuin se saadaan siihen hallintaan, että Kristus alkaa näkymään. Koska se hallitsee koko ajan tämä vanha luonne, tätä hengellistä elämää. Ja sinähän et itse sitä luonnetta se ole keksinyt.
Sä perit sen äidiltä tai äidiltä tai isoisältä sama juntti luonteen tai hyvän luonteen, kumpi vaan on. Ja nyt kun aletaan elämään uskon elämää, niin tämä, minkä haluan sua viedä tässä tällaiseen viiteen osioon, katsomaan lyhyesti seurakuntaelämän olotilaa, kristitty ja Raamattu, kun elän Jeesuksen kanssa, niin Jeesus ei koskaan jätä huomioimatta sinua niin, että hän ottaisi sinut vaan noin vain siihen ja eikä välittäisi sinun elämästä kovin paljon. Alkaisi veistämään sinusta uutta muotoa hengellisen elämään. Hän ottaa huomioon alemman luonteesi heikkoudet. Ja hän suhtautuu sinun ihan tarpeellisella vakavuudella. Hän tietää, minkälaisesta tekoa sinä olet. Hän tietää, minkälainen oli sinun elämäsi ja minkälaisen luonteen sinä sait syntyessäsi tähän jo ennen sinua pilalle menneeseen historiaan. Sä et tullut mihinkään uuteen, eikä ole mitään uutta henkisesti olevaa nykyaikaa. Tämä aikakausi, jossa me nyt elämme, se on jo pilalle mennyt aika pahasti. On joskus aika järkyttävä katselee noita sulosia pieniä lapsia, niin päästään tämän päivän kouluun. Ne oppii alapääkulttuurin ennen kuin yläpääkulttuuriin. Ikinä uskoisi, että olemme sivistyneessä sivistysvaltiossa. Ja sen takia otetaan Raamattua Johannes 17 esille ensimmäisenä, jossa tulee tämä ylipapillinen rukous, joka on johdanto siihen, mitä aion sun kanssa sanoa. Johannes 17 ja 11 siitä eteenpäin. Jeesus rukoilee. Minä en enää ole maailmassa, mutta he ovat maailmassa. Minä tulen sinun luoksesi, pyhä Isä. Varjele heidät nimessäsi, jonka olet antanut minulle, että he olisivat yhtä niin kuin me. Kun minä olin heidän kanssaan, varjelin heitä sinun nimessäsi, jonka olet antanut minulle. Minä suojelin heitä, eikä heistä joutunut hukkaan yksikään paitsi se kadotuksen lapsi, jotta Raamatun sana toteutuisi. Nyt minä tulen sinun luoksesi ja puhun tämän, kun vielä olen maailmassa, jotta minun iloni olisi täydellisenä heissä. Minä olen antanut heille sinun sanasi, ja maailma vihaa heitä, koska he eivät ole maailmasta, niin kuin en minäkään ole maailmasta. Lohdullinen rukous, eikö ole? Miten huolehtivaisuus tulee tässä meitä kohtaan näkyviin? Silloisia kuulijoita ja meitä, jotka luemme sitä nyt. Ihana huolehtiminen sinusta ja minusta. Hän ottaa meidän heikkoutemme huomioon. Hän ei kävele meidän sielumme yli kuin kukkatarhan yli, vaan hän kunnioittaa sinun persoonaa, hän kunnioittaa sinun elämääsi. Hän tietää, että sinä joudut riisumaan tuosta vanhasta palttoosta, jota ruumiiksi kutsutaan. Hän tietää, että sä pääset siitä eräänä päivänä vapaaksi. Ja niin kuin eilen sanoin, että olen vakuuttunut siitä, että toista sopimusta et tee tähän gruppiin enää. Ja siteerasin siinä eilen Ylivainio Niiloa täällä. Niilo, kun oli meillä viimeksi puhumassa Tukholmassa ennen kuin lähti silloin Espanjaan, mistä hän ei enää palannut. Niin hän sanoi, että kun hän tästä grupista pääsee irti, se on sellainen laihialaishärmäläinen sana kehosta, se on gruppi. Kun hän tästä pääsee irti, niin hän ei toista sopimusta tee. Eikä hän kurkistaakaan taivaasta härmään päin. Hän on vapaa siitä. Ja tiedän, että sinäkin teet sen. Kyllä sä oot tarpeeksi nähnyt jo, minkälaista on elää tämän grupin kanssa. Mutta hän myös tietää vahvuutesi. Useimpien ihmisten ongelma ei ole heikkous, vaan vahvuus. Heikkouden kanssa ollaan usein varovaisia, mutta vahvuuden kanssa ei. Vahvuus herkästi hallitsee elämää, koska ihmisellä on kyky puhua täydellä varmuudella täydellisessä tietämättömyydessä. Ja sen takia hän helposti vahvuutensa antaa ohjata seurakuntaelämässä, ja eikä hän ymmärrä, että seurakuntaelämässä henki on elämä. Se on kuoleman elämän kysymys. Jos henki katoaa, niin Raamattu käyttääpä Aasian seurakunnista, kun tuli ilmestyskirja nämä kirjeet seurakunnille, niin Laodikean kohdalla, että et ole kylmä, eikä ole palava. Ja siihen hän sanoi hyvin vakavan sanan, joka kuvaa hengellisen kuoleman aiheutusta.
eli ole penseä. Olen oksentava sinut suustani ulos. Ja kun ajatellaan tällaista elämää, niin hyvin harvoin pysähdymme ajattelemaan sitä siinä laajuudessa, mitä se voi hengellisesti merkitä seurakuntaelämässä. Seurakunta, vaikka se rakentuu yhdistyksestä, se on ajallinen puoli, joka ei näyttele mitään osaa seurakuntaelämässä. Ne yhdistyksen hallitus vain ylläpitää sen, että lain kirjain toteutuu. Mutta hengellinen elämä, joka on Kristuksessa uudesti syntyneiden ihmisten kohdalla, jotka on saaneet synnin päästön, Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. He alkavat elämään sitä seurakunnan hengellistä elämää, koska seurakunta on hengellinen yhteisö. Se on hengellinen perhe, joka elää korkeassa arvossa Jumalaan päin. Ja ihmisen täytyy nähdä, että tämä maa, jonka hän valmisti meitä varten ja asetti sen yläpuolelle taivaan vahvuuden, niin siitä hän sanoo muutaman profeetatkin hyvin, että hän on pannut taivaan vahvuuden, jonka yläpuolella on hänen valtaistuin ja hänen maailmansa. Ja meidän on ymmärrettävä, että me olemme alistettu tämän elämän lainalaisuuteen ja vasta elämme vapaata elämää uskovana Kristuksen verellä syntimme anteeksi saaneena. Me elämme jo sitä elämää, että me olemme taivas yhteydessä hengessä. Fyysinen minä istuu lujasti tällä maaperällä, mutta hengellinen elämä odottaa jo uutta aamua, uutta lähdönpäivää. Ja sen takia tähän heikkouteen ja vahvuuteen on nähtävä, että Jumala joutuu heikkoutamme nostamaan, mutta hän joutuu usein myös vahvuuttamme laskemaan. Sen takia, että tasapaino tulee ja alat henkisesti voimaan hyvin, koska nyt jos nämä on epätasapainossa, niin vahvuutesi on suuri heikkoutesi. Se rikkoo sinun päivän ja elämän rauhan. Ja toiset, jotka sinun ympärillä on, ne kärsivät siitä. Oma puoliso ja lapset ja sukulaiset ja monet, ne kärsivät siitä, että sä oot liian vahva, sä oot liian etevä. Vahvuus ei tarkoita lihaksia, vaan tätä vääristynyttä minuutta, joka on meidän elämässämme. Sitä voi tulla oppineisuuden, oppimattomuuden keskellä. Kun kuuntelee joskus, niin joku pitää valtavana voimana sitä, että hän ei ole kukaan opettanut. Sekin vahvuus voi tulla sellaiseksi ongelmaksi, että sen kanssa kaatuu lopulta. Ja nyt kun seurakuntaelämään tulemme ja elämme, ja Jumala tämänkin seurakunnan keskellä aloittaa omaa työtänsä teidän kanssa, niin hän tahtoo, että te säilytätte tietyn punaisen langan koko ajan elämän keskellä. Ja sen takia siihen on hyvä ottaa apua täältä ensimmäisestä korinttolaiskirjeestä. Mennään siinä ensiksi tähän lukuun 3 ja jakeesta 16 eteenpäin. Muutama jae. Ettäkö tiedä, että te olette Jumalan temppeli? Että Jumalan henki asuu teissä? Tämä on aika tyrmäämä, eikö ole? Tämä niin kuin tyrmää pois sen hengen, jota me olemme inhimillisesti. Se panee kaiken sen varaan, mitä Jeesus on meissä. Hän sanoo, että te olette Jumalan temppeli. Itse ei voi tehdä itsestään Jumalan temppeliä, ei hartaudella eikä millään muilla konstilla. Ja nyt kun elämme Kristuselämää, niin tässä sanotaan, että jos joku turmelee Jumalan temppelin, Jumala turmelee hänet. Sillä Jumalan temppeli on pyhä, sellaisia te olette. Älköön kukaan pettäkö itseään, jos joku teistä luulee olevansa viisas tässä maailman ajassa. Tulkoon hän tyhmäksi, että hänestä tulisi viisas. Tämän maailman viisaus on näet Jumalan silmissä hullutusta. Onhan kirjoitettu, hän vangitsee viisaat heidän viekkauteensa. Ja vielä, Herra tuntee viisaiden ajatukset. Hän tietää, ne ovat turhanpäiväisiä. Aika rajua tekstiä. Älköön siis kukaan kerskailko ihmisistä, sillä kaikki on teidän. Hyvä näkökulma. Hän viittaa vielä siihen, että Paavali kuin Apollos ja Keefaskin, maailma, elämä ja kuoleman, nykyisyys ja tulevaisuus, kaikki on teidän. Hän pysäyttää meidät ajattelemaan seurakuntaelämässä, kun elämme, niin muutamaan vakavaan asiaan. Ja siksi me otetaan toinen korintolaiskirje ja sieltä otamme sitten tämän 5. luvun ja lähdemme jakeesta 10.
Ja ensimmäinen alaviite tulee siihen, on otettava huomioon. Mikä? Luetaanpa. Sillä meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen, jotta kukin saisi sen mukaan, mitä hän on ruumiissa ollessaan on tehnyt, hyvää tai pahaa. Jos seurakuntaelämässä tämän unohdamme, niin tämä ei ole urheiluseuraa kummempi. Jos me kadotamme Kristuksen tuntuman, mikä tässä tuli esille, niin olemme aika hukassa silloin. Me emme edusta mitään uskontoa. Herätysliikkeet uskonnollisina liikkeen on erittäin huonoja. Ne on vähän niin kuin voimistelusaleja. Se, joka jaksaa pitempään, on paras. Me olemme hengellinen yhteisö, joka elää Jeesuksesta. Ja kun me elämme Jeesuksesta, meillä pitää olla tarkka tieto siitä, että otamme huomioon Kristuksen tuomio. Muuten seurakuntaelämässä ei ole mitään järkeä. Jokainen saa käyttää suutaan niin kuin tykkää. Saavat haavoittaa toisia ja armon tunto häviää ja katoaa lopulta. Armottomia ihmisiä vaan juoruvat toisistaan, puhuvat pahaa, asettavat toisia sivuun, toisia korotetaan, jota ei pitäisi korottaa. Seurakuntaelämä kaatuu tähän ja yksi tänä päivänä on tämä yksi ongelma, miksi elämä ei tällä hetkellä ole sitä, mitä sen tulisi olla. Jumala ei toimi kuin omien suunnitelmien kautta. Minä en voi määrätä Jumalaa antaa uudet suunnitelmat hänelle. Ja siksi tämä, mitä hän sanoo tässä 10. jakeessa 5. lukua toista korintolaiskirjettä, meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen. Tässä on huomioitava, että nyt hän on armoistuin. Ja nyt me saamme armosta elää hänen kanssaan. Mutta jonain päivän hän on tuomioistuin. Jumala, kaikkivaltias, aina ollut ja aina oleva, on silloin mukana siinä, kun tuomio alkaa, mutta Kristus on ollut ihminen, hän pystyy meidät tuomitsemaan. Siksi tässä viittaa korintolaisille hyvin selkeästi. Ja siksi huomioi aina kuulijani se, että seurakuntaelämässä ei ole mitään järkeä, jos meiltä armon tunto katoaa. Meidän pitää kunnioittaa kaikkia jäseniä. Sen takia seurakuntia palvellessani vuosikymmenet olen aina siihen, minkä Jumala on johdattanut, pyrkinyt opettamaan seurakunnat, että onne kun lyödään takit ja lakit, sinne menee ammatikin. Tulemme tähän tavallisina ihmisinä, tulemme kasvamaan Kristuksessa niin, että minun elämäni hedelmällisyys näkyy arjen keskellä. Se herättää kunnioitusta Kristukseen, se herättää kunnioitusta toisissa jäsenissä. Sitä arvostetaan. Ei Jumalan maailmassa arvosteta meidän ammattien mukaan. Me luimme äsken, mitä järki on. Jumala ei järkeä luonut vahingossa. Hän oli suunnitelmallisuus ihan tarkka. Mutta hän on osoittanut sanassa, mikä on maallista, on maallista. Mikä on taivaallista, se on taivaallista. Kun olen monia tällaisia ihmisiä, jotka on elänyt pahasti elämänsä rikollisuudessa ja muussa, ja ne on tulleet uskoon, niin mä ihmettelen aina sitä, mistä heille tuli se viisaus elämään? Ennen ne osasivat tehdä pahaa vain ja hankaluuksia asioita ja hankalia asioita ja huonoja asioita. Nyt kun tulee uskoon, niin niitä alkaa muuttumaan ne ihmiset hengessä toisenlaiseksi. Ja niistä alkaa tulemaan viisaita. Moniin hienoihin tehtäviin onnistuvat ja pääsevät ja maallisestikin ja hengellistävät monia sellaisia ihmisiä, että näkee, että Jumala on tehnyt suuri. Heillä ei ollut mitään mihin muuhun nojata kuin Jeesukseen. Kaikki meni pieleen elämässä niin kuin oli mennyt. Nyt kun tultiin uskoon, nojattiin vaan Jeesukseen. Ja sen tähden meidänkin on huomioitava kuulijat se, että seurakuntaelämä ilman sitä, että meillä on tarkka tunto siitä, että minä joudun sanoistani tilille. Yksi nuori kysyi multa, että voitko havainnollistaa, miten Jumala voi viedä meidät kerran miljardien ihmisten joukosta tuomiolle niin, että se tietää kaikki meistä. Hetki mietin siitä, millä se näkkiä kertoisi tälle nuorelle kaverille. Sitten mulla välähti. Kun olin erästä teosta lukenut, niin siinä eräs tämmöinen arvostettu lääkäri ja tämmöinen
psykiatrikolääkäri sanoi, että ihmisen omatunto on sellainen laite, joka kuvaa syntymästä kuolemaan asti kuvina ja sanoina kaikki. Ja kun ihminen astuu Jumalan vaikutuspiiriin kerran tuomiolla, niin kaikki tulee näkyviin siitä. Aivan niin kuin tähän tulisi seisomaan, niin tuohon tulisi kaikki, mitä rahnasta on. Siellä olisi koko elämä näkyvissä, niin uskotko, että tästä pyyhkäsi säkkiä ulos. Ja se sinä tulisit tähän, niin varmaan sanoisit, poika, aparaatti kiinni. Kerran ollaan näin. Kerran me ollaan kaikki siinä ja sitten ne sun salaiset kuiskatutkin sanat kuuluu niin, että kaikki kuulee sen. Siellä käytetään sanontaa, katoilta julistetaan. Se kuvaa juutalaisuudessa sellaista sanontaa, että tulee julkiseksi. Siihen aikaan ei ollut, niin kuin veljemme kertoo, ei ollut mitään näitä digilaitteita, minkäänlaisia. Ja silloin ilmaistiin tulla julkiseksi, niin katoilta huudetaan se. Sieltähän lainhuuratuskin on kotoisin. Sehän huudettiin pitkin kylää juosti ja huudettiin, se ja se on ostanut sen tontin. Se oli lainhuuratus, sillä huudettiin se. Monia yksinkertaisia asioita, joita me ei niin kuin aina arkisuudessa huomaa. Esimerkiksi verotus. Tiedätkö, kuka sen keksi? Otetaan vähän sivumarginaali tähän. Semmoinen Hammurabi-niminen mies, joka aikanaan sen Baabelissa suunnitteli. Ja siitä sanotaan, että samalla hän suunnitteli myös tämän rikoslain ja siviili ja kauppa ja muut tämmöiset lainsäädännön. Ja siitä sanotaan, että myös hänen aikanaan pantiin voimaan uudelleen se vanha juutalainen laki silmä silmästä, hammas hampaasta. Ja se tapahtui noin 2500 vuotta ennen Kristusta. Hammurabi sen suunnitteli. Sama Babylonia tuhottiin vuonna 1100 niin, ettei sitä enää löydetä. Tietää historia kertoo. Jos ajattelet, niin eihän me useinkaan pysähdy, kun ajatellaan verottajaa, joka on keksinyt niin paljon veroja, että jos olisi laskettelu rinne verotus, niin ei pystyisi laskemaan, koska keppiä on niin paljon. Ja kun me elämme tällaisessa ajassa ja tällaisessa elämässä nyt, niin meillä on valtavia tekijöitä, että voimme katkeroitua. Ja sen takia Jumala tahtoo meidän elämäämme antaa joskus sellaisten julistajien paljastaa meitä, että sä vet raivon partaalla kotiin ja helistele kahvikuppia niin, että hyvät ei korva puto, kun pyörität lusikkaa niin kiukkusena. Näin vähän pikkusen proosallisesti sanottuna. Mutta palaan tuohon kohtaan takaisin. On aina otettava huomioon Kristuksen tuomio. Muista se. Kun jos sinulla on semmoinen mielenlaatu, että sulla on vähän kieli irti aivoista, että sä kerkiät sanoa asioita, mitä sitten jälkeenpäin kadut, niin opettele itsellesi nöyryys niin, että jätät sanomatta. Opeta siihen. Älä vain rukoile Jumala, Jumala muuta minut. Sitten kun sä oot rukoilusta aikaan, tulee julistaja, joka julistaa sulle, mistä sun pitää muuttua, sit sä oot kiukkunen. Tuollaisia puhujia kutsutaan tänne. Ryhdy itsekin. Ota askel. Jumala tulee mukaan. Ota askel. Se on tosi tärkeää sinulle. Toinen, mihinkä pysähdymme tässä, vielä hetki, otan aikaa sulta. Tulee esille tämä innoke, seurakunnan innostus tai innoke. Tämä sama korintolaiskirja 5 ja 14. Sillä Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet tähän päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien puolesta, siis kaikki ovat kuolleet. Tämä antaa hienon tällaisen osviitan, eli viittasuunnan siihen, minkälaista seurakunnan sisäinen elämä on. Kaikki kunnioittavat kaikkia. Kaikki arvostavat kaikkia. Koska tämän seurakunnan side on Kristuksen rakkaus. Ja Kristuksen rakkaudessa ei ole mitään sellaista, että joku toinen olisi rakkaampi kuin joku toinen, vaan kaikki ovat Jumalalle rakkaita, jokainen ihminen. Ja se on meille osittain suomalaisille erittäin vaikea kysymys sen takia, että me annamme ulkoisille seikoille niin ison arvon. Ja pidämme niin isoina asioina, kun saamme
jonkun sellaisia asioita mukaan. Jos tulee joku tämmöinen merkittävä kunnan isäntä uskoon, niin nyt sanotaan meillä päin aina, nyt on iso kala. Nyt on iso kala. Eikä se mikään iso kala ole. Sintti vain. Mutta se on meille yhtäkkiä iso kala. Nyt Jumala tahtoo, että me opimme ymmärtämään, että seurakunnan sisäinen tila on rakkaus. Se on se innoke. Se vie meitä eteenpäin siinä. Se tulee viemään meitä mukaan tekoihin. Ei mitkään muut asiat, ei Jumalaa sykähdytä se, että millä tavalla me laulamme, millä tavalla me toimimme, puhumme ja olemme, ellei sen takana on rakkaus. Ei Jumala innostu siitä, että mä teen jotain merkittävää hänelle. Kuulet paljon ihmisten kertovan, julistajienkin kertovan, mä olin siellä ja sitten tapahtui sitä ja sitä. Se on hyvä ja ihanaa, että niin on. Mutta ensisijaisesti pitää nähdä, että minun ykkösasiani on suhde Jeesukseen. Ei suhde työhön. Ei suhde evankeliointiin. Ne on tärkeitä, ne teettää rakkaus. Mutta minun rakkauteni tulisi olla ensin Jeesukseen. Ja pidä kiinni siitä. Siihen sanoo ensimmäinen Johannes, otetaan avuksi. Ensimmäinen Johannes sanoo hyvin tässä kohdan meille 3:15, siitä muutama jae. Tätä otetaan 14. Me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, sillä me rakastamme veljiä, joka ei rakasta, pysyy kuoleman vallassa. Huomaat tämä, joka on aika murskaava sana, jonka Johannes kirjoittaa. Ja sitten jatkaa. Jokainen, joka vihaa veljäänsä, on murhaaja. Te tiedätte, yhdelläkään murhaajalla ole iankaikkista elämää, joka hänessä pysyisi. Tämä on aika radikaali näkökulma, jonka Johannes tuo esille. Ja tämä on sen takia hyvä oppia ymmärtämään, koska hän sanoo, että siitä me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että hän antoi henkensä meidän puolestamme, meidänkin tulee antaa henkemme veljien puolesta. Aika radikaalit sanottuna. Jos joku, jolla on maallista omaisuutta, näkee veljensä olevan puutteessa, mutta sulkee häneltä sydämensä, kuinka Jumalan rakkaus pysyisi hänessä? Oletko ikinä pysähtynyt siskon ja veljeni näihin? Näitä joutuu paljon miettimään elämän keskellä. Kun ajatellaan seurakunnan sisäistä tilaa, jota voidaan käyttää sana toiminnassa innoke, niin se on rakkaus. Monet voivat saada meidän toiminnastamme sellaisen kuvan, että me rakastamme. Mutta kun tullaan sisäiseen yhteiseen elämään, niin ajallinen vanha luonne hallitsee niin, että se ohjaa jopa sen seurakunnan toimintaa. Ja se ei ole enää silloin Jumalan seurakunta. Se on ihmisen seurakunta. Ja Jumala haluaa tätä johtaa. Ja kun ajatellaan kolmatta näkökulmaa, jonka haluan pysäyttää, joka tulee taas samassa toinen korinttolaiskirje. Ja sieltä sitten 5:17. Jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Vanha on kadonnut. Uusi on tullut tilalle. Jos ajatellaan seurakuntaelämää, niin uskotko, että me pysty elämään muuten kuin sillä, että meillä on aina Jumalan voima keskellämme. Jumalan voima ei tarkoita sitä aina, että me olemme kaikki pyrstöllä lattialla tai leijailemme. Niin kuin nykyaikana yritetään, että kokoukset olisivat karismaattisia ja aina olisi jotakin mahtavaa tapahtumassa. Ei se tarkoita, että olemme vahvoja hengellisesti, vaikka kaikki leijailisimme tästä tuonne Jyväskylään. Ja yhtäkkiä oltaisiin siellä rukoushuoneen pihassa. Ei se vielä tarkoita, että me olemme vahvoja Kristuksessa. Jeesukselle tulivat nämä ihmiset 5 viisasta ja 5 tyhmää. Ja tyhmille sanottiin, kun ne puolusti, me olemme tehneet niitä tekoja. Ne olivat tehneet ihan samoja tekoja kuin viisaat. Mutta mitä heille sanottiin? Mä en tunne teitä. Menkää pois minun luotani te laittomuuden tekijät, hän sanoi. Tämä on yksi tähän aikaan suuri keskustelun aihe, mikä tuolla on, kun tavataan ja jutellaan. Kun eräät on herättäneet kysymyksen, kuinka paljon helluntalaisia menee helvettiin. Se on aika vaikea mennä vastaamaan siihen, koska ei meillä ole tuomarin paikkaa.
Mutta jos me ajattelemme Raamatun mukaan, Jeesus sanoi 5 viisasta, 5 tyhmää. Niin meidän tässä kolmannessa kohtaa, että seurakuntaelämässä tuli olla aina voima. Ja voima tekee meidän keskellä meidät kykeneväksi yhteiseen elämään. Se tekee meidät ensisijaisesti numero 1. Me pystymme olemaan yhdessä. Eikä meidän erikoispiirteemme loukkaa toisiamme. Vaan me alamme elämään yhteistä elämää Jeesuksen kanssa. Niin kuin eilen sanoin, että jos tällä hetkellä nyt Suomessa Jeesus tulisi ja tempaisi tämän suomalaisen hengellisen väen taivaaseen, siellä olisi kahakka parina ensimmäisenä päivänä. Minkä takia tuo Kalle on täällä? Mehän erotimme hänet seurakunnassa, niin kuin eilen sanoin. Mehän erotimme hänet, hän on ollut hankala tyyppi. Ja siellä nousisi omasta mielestään herätysliikkeen johtavia veljiä niin baptisteista kuin vapaakirkosta, helluntaista ja muualta. Nousisi ylös. Niin me teimme päätöksiä, se pantiin pöytäkirjaankin. Niinhän me tekisimme. Siellä olisi kahakka pystyssä heti. Ja sen takia meidän on kuulijat ymmärrettävä, että Jumalan henki, tuo voima, ensisijaisesti numero 1, number 1. Tekee meidät kykeneväksi yhteiseen elämään. Koska meidän yhteinen elämä on suurempi todistus ympäristölle kuin mitä meidän keskellä tapahtuu. Raamattu kertoo, kun he katsoivat alkuseurakuntaa, kuinka he rakastivat toisiaan, elivät yhdessä. Kukaan ei uskaltanut liittyä heihin noin vain, koska he näkivät siellä Jumalan voiman. Sitten Jumala tekee tunnustekoja ihmeitä. Ihan konkreettisesti, niin kuin mun vaimon nuori velipoika parani Kuopion kesäjuhlilla olympiavuonna 52 kuuromykästä. Yhtäkkiä korva pamahti auki ja Olli meni saarastuolin alle piiloon. Ja tuli kuulevien maailmaan. Siellä parani monia muitakin. Siellä parani esimerkiksi risteyksessä oli Puijon rinteelle, kun lähdetään siinä ylös, niin siinä risteyksessä oli vakava kolari. Ja kun oli ristivoitos kerran tässä, että ei näitä ihmeitä oikein löydy mistään. Niin yksi porilainen kaveri alkaisi ottamaan selvää niistä ja sai tämän Ollin asian selville. Ja sitten hän sai myös sitä ohessa selville hän kolarin, mikä tapahtui siinä Puijon risteyksessä. Mutta siinä veljien kanssa hän näkivät pahan kolarin ja kaveri oli siellä autossa aika verisenä ja siinä sanottiin sitten hänelle, että se on kuollut. Ei enää tuntunut valtimot, ei mitkään. Niin pani siinä autoromuun kätensä ja sanoi, että tämä poika ei kuole. Ja julisti Jeesuksen nimessä hänet terveeksi. Ja joutuvat soittamaan ambulanssiin, kun se lähti liikkumaan se kaveri. Ja se vietiin sairaalaan ja sieltä myönnettiin, että joo, sellainen on tapahtunut. Ja tämä kaveri soitti sille, että sai tämän miehen lopulta kiinni. Hän ei ollut uskos vieläkään. Mutta hän kertoi, että joo, hän oli kolaris mukana ja hän lähti itsestään pois. Eikö aika mahtava tämmöiset asiat? Mutta vielä mahtavampi on se, että me tulemme toimeen keskenämme. Sitten on ihanaa nämä teot. Se olisi hienoa, kun kaikki paikkakunnan kuurot ja sokeet paranisivat. Mutta sillä ei mitään merkitystä silloin, että me olemme keskenään niin suurissa hankaluuksissa, että hyvä, että tulemme toimeen toisemme kanssa. Jos oikein paha olo on keskenämme, niin kuule, se muuttuu presidentti kahvikin suussa niin saldoksi ja saludoksi. Ja se on paha. Ja sen takia pidä huoli siitä, että sä elämässä ymmärrät, mitä Pietari sanoi toisessa Pietarin kirjeessä 1. luvussa, jakeen 4. Että tulette osalliseksi Jumalan luonnosta. Ei käytä sanaa voima, käyttää sanaa luonnosta. Eli nyt kun me tulimme uskoon Jeesukseen Kristukseen, me tulimme Jeesuksen luonnosta ja luonteesta osalliseksi niin, että Kristuksen luonne kirkastuu meidän kautta tässä elämässä. Ja Jumala tulee tunnetuksi. Ei ole mitään merkitystä, että helluntai seurakunta on tunnettu. Jumalan pitää olla tunnettu. Toivota ymmärrät, mitä sanon. Tämä on ärsyttävää, mutta minun on tehtävä se sen takia, että Jumala on näistä puhunut. Mä olen kiertänyt maata tuon vaimoni kanssa ristiin rastiin ja Jumala tässä vuoden alussa alkoi puhumaan, että herätä minun kansa. He nukkuvat, aika on lyhyt. Ja sen takia kuulija, se on tehtävä, vaikka heittäisi pihalle. Me korjaamme ja vaihdamme likaisen takin pois ja jatkamme matkaa.
sen tähden, että me haluamme nähdä Jeesuksen. Neljäntenä, jos ajatellaan, mitä sanoo toinen korintolaiskirja, se 5:18 ja siitä 19. Kaikki tämä on Jumalasta, joka Kristuksen kautta on sovittanut meidät itsensä kanssa ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan. Hän uskoi meille sovituksen sanan. Jos seurakunta kadottaa tämän näyn, niin oikeastaan seurakunta on jo hukassa silloin. Seurakunnan varsinainen tehtävä ei ole ihmeiden rakentaja, vaan sovituksen esiin tuoja. Sen myötä tulee sitten ihmeet, tunnustajat ja monet muut asiat. Mutta ensisijaisesti keskeinen asia on se, että minut on sovitettu. Minä olen saanut kaikki syntini anteeksi. Minun on kerrottava ja vietävä tämä kullakin ajalla sellaisella tavalla, että ympäristö ymmärtää, me julistamme Kristusta ja hänen kautta sovitusta, joka antaa synnit anteeksi. Seurakunta ei tehtaile erilaisia ohjelmia. Ei se tarkoita, että kun meillä on valtavasti toimintaa, olemme hengellinen seurakunta. Ei ollenkaan sitä. Edesmenneet Jumalan pyhät niin Ruotsin puolella kuin Suomen puolella joskus lakkautti kaikki toiminnan seurakunnasta ja pani oveen rukouskokoukset joka ilta. Ja seurakunta tuli tietyn ajan joka ilta rukouskokoukseen. Ja silloin rukoiltiin, anna meille uusi näky. Jos ajatellaan ruotsalaisia Jokisen veljeksiä, jotka, näin lainausmerkissä, jotka aikanaan evankeliumit Värnamoa ja silloisia seutukuntia, sen ympärillä Jönköpingiä ja näitä kyliä, ne oli Jori ja Tjörg Gustafsson. Heitä sanottiin Jokisen veljeksi ja nämä suomalaiset Ruotsin puolella, koska ne oli vähän samanlaisia veljeksiä. Ero oli siinä vaan, että ne oli ruotsinkielisiä, mutta ne olivat sellaisia kristuskeskeisiä miehiä. Ne olivat ankaria kommunisteja ennen. Ja sen takia Jumala otti ne erityiseen käyttöön, koska Jumala siunasi heitä. Ja ne oli varattomia poikia, niillä ei ollut paljon rahaa, köyhiä perheitä. Ne polkupyörällä tulivat Markaryydistä polkien Värnamoa kohti. Eikä aika pitkä väli siinäkin, semmoinen 80 kilometriä. Niin siinä kun ne tulivat, niin Jori sanoi siinä vastamäessä, että nyt mä en Jumala jaksa yhtään polkea enää. Että jos et sinä auta, niin me jäämme tähän. Niin aivan selvästi Tjör ja Jori koki, kuinka Jumala työnti heitä. Niitä puhkeen rengaskin mennessään siinä, niin Jori meni Tjörin pyörän kohtaan ja otti pumpu ja pumppasi siihen rauskaan siihen renkaaseen. Jeesuksen nimessä ilmat sinne. Ja niin tuli rengas täyteen. Ne ajoivat siitä sitten Värnamoa ja pani rukoushuoneen seinälle polkupyörät, niin kuului vaan pssst, kun rengas tyhjeni. Jumala käytti näitä lapsellisia miehiä, mutta heidän elämän keskiössä oli se, että olemme saaneet syntimme anteeksi. Me haluamme elää Kristukselle. Kun Tjörn oli kuolemassa tuolla Jönköpingin sairaalassa, Pussi Hönberg, joka oli helluntaiseurakunnan johtaja silloin, päättivät mennä Jorin kanssa ja muutamien muiden veljen kanssa katsomaan Tjörn, kuinka se jaksaa. He tulivat sinne ja se oli siellä silmä kiinni sängyssään, tosi huonossa kunnossa. Niin Pusse meni siihen, Jumalan rauhaa, Gud frid kära bror, Jumalan rauhaa rakas veljeni. Se ei vastannut mitään. Ja siinä velje katsoi ja Pusse, joka oli väkevä hengenmies, katsoi, että onpas nyt Tjörn vähän huonossa kunnossa. Yhtäkkiä se vaan silmä sanoo, Pusse, kyllä taivaas on hauskaa. Niin Pusse sanoo, niin sä varmaan Tjörn tarkoitat ihanaa. Pusse, siellä on hauskaa. Ja tiedätkö, mikä riemu tuli siinä? Hän sulki silmänsä viimeisen kerran. Nukku pois. Ja velille jäi se ilmapiiri, siellä on hauskaa. Ne naurovat ja hyppivät, iloitsivat Kristuksessa siinä. Ne ei voinut lähteä pois, ne veljet, sen takia, että sairaanhoitajat ja muut näkevät taas hullut helluntalaiset hyppii vainajan vierellä. Ne jäivät sinne siksi aikaa iloitsemaan ja siunaamaan edesmennyttä.
Ystävät, Jumala tahtoo, että meidän elämässä on itse kullakin riemua ja onneakin. Ei se tarkoita, että meidät viedään ahtaaseen elämään, jossa vaikeasti elämme ja suoritamme elämäämme, vaan että sulla on riemua myös Kristuksessa. Mutta sen täytyy tietää, että se riemu syntyy sinun elämään ja minun elämääni sillä, että minä seurakunnan keskellä tiedän, että minulla tulee olla Kristuksen kuoleman tunto aina elämässäni, joka tulee seuraavana. Koska me olemme Kristuksen työn jatkajia. Ei meitä kutsuttu oloneuvokseksi, vaan me jatkamme tätä työtä, mikä jäi Kristukselta kesken. Me olemme saaneet sovituksen viran. Ja toisena siihen astuu selkeästi tämä, joka tulee samassa luvussa jakeissa 20 ja 21. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläitä. Jumala kehoittaa meidän kautta, me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Hänet, joka synnistä ei tiennyt mitään. Meidän tähtämme tehtiin synniksi, jotta me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaaksi. Tässä kuolemassa meidät tehtiin Kristuksessa otolliseksi. Hänen täytyi kuolla, että me voisimme elää. Ja nyt kun ajatellaan hänen elämän keskiötä, hän ei tiennyt synnistä. Hänet tehtiin synniksi, että me tulisimme hänessä vanhurskaudeksi. Nyt kuulijat, kun alamme tätä elämää elämään, niin kaiken sen keskellä meidän täytyy tiedostaa omassa elämässämme, että meillä ei ole tähän mitään muuta osaa kuin armon osallisuus. Jumala on armossa meidän kutsunut tähän. Ja hän ei ilahdu muuta kuin siitä, että sinä haluat elää Raamatun mukaan. Sä haluat pitää yllä Jumalan tahtoa elämässäsi. Sä et korvaa sitä, et runoilemalla, et laulamalla, ei millään keinoilla sä et pysty sitä lisäämään. Jumalan taivas ei sykähdä yhtään, vaikka me olisimme minkälaisia keinoja löytäisimme. Yksinkertaisesti, kun sydämet kohtaavat sinun ja Jumalan ja Jeesuksen sydän, syntyy ilo. Kun sydämet kohtaavat. Kas sä tiedät, mitä on, kun sydämet kohtaavat. Eikö ihana mennä sellaisten ihmisten luokse, jossa sydämme kohtaa toisensa? Se on sanotaan riemullista, kun tietää, että nyt me kohdattiin ja löydettiin toisemme. Sitä kutsutaan sydänten kohtaamiseksi. Ystävyys syntyy aina siitä, kun sydämme kohtaa. Ei siitä, kun aivot kohtaa. Ei koskaan. Mutta kun sydämme kohtaa, niin ei se katso ikää eikä rajaa. Ei korkeutta eikä mataluutta. Se vaan tulee. Ja se elää ja se tuntuu. Ja silloin tuntuu varmasti joskus niin, että kun hyviä ystäviä tulee, niin ei millään viittisi päästä lähtemään heitä. On mukava olla yhdessä. Ja Jeesus haluaa, että sinä ja minä täällä maallisella matkan aikana seurakunnan punaisena lankana ylläpidämme juuri näitä. Ei seurakunnasta löydy vannimistolta ja toimistosta sellaista punaista lankaa. Se löytyy opetuksen kautta, kun me yhdessä alistumme sovittajamme alaisuuteen. Alamme elämään sovittajan alaisuudessa, panemme kielenkäytön kuriin. Panemme mielen hallinnan kuriin. Annamme tilaa tälle Kristuksen luonteelle, joka on tullut uudesti syntymässä meille. Annamme tilaa sille, huolimatta siitä, että sinua ei ehkä arvosteta, eikä anneta sitä arvoa, minkä pitäisi antaa. Kun seurakunnat maallistuvat, kun yhteisöt maallistuvat, ne kadottavat keskinäisen yhteyden ja rakkauden. Niistä tulee tällaisia ohjelman suorittajia, jotka pitää tulla kello silloin ja silloin suorittamaan se ohjelma. Mutta silloin, kun me alamme elämään Kristuksesta, niin me jo kotoa lähtiessä me tiedämme, että tänään tulee jotain ihanaa. Me elämme jo etukäteen sen elämän, koska ei se ala meillä tästä kello 11 tai kello 18. Asia alkaa kotona jo. Me tulemme yhdessä tänne ja meillä on jo mukana jotakin sellaista. Missä sydämet kohtaavat, siellä syntyy ilo aina. Missä aivot kohtaavat, niin siellä syntyy erimielisyyttä. Koska me ei koskaan opi yhtä asiaa. Me ei tule koskaan niin viisaaksi, että me opimme ymmärtämään, että sinun mielipide ja minun mielipide. Ja sitten meidän pitää löytää yhdessä se oikea. Me luulemme, että meillä on juuri se oikea. Mutta on sinun mielipide, se on omalaatuinen. Minun mielipide on myös omalaatuinen. Mutta kun me löydämme sen oikean, syntyy yhdessä sellainen yhteys, jossa sisäiset ihmiset alkavat rakentumaan.
koska silloin pappien ja vanhimmistojen toiminta ei auta, jos meidän elämä on hajalla. Me olemme erimielisiä, meillä on omat mielipiteet ja me emme huomaa, hyvä kuulija, sitä ollenkaan, että nämä mielipiteet ei useinkaan meillä toimi. Me ei näe sitä. Me vaan pidämme niistä mielipiteistä kiinni, koska se on mun alemman luonteeni tapa. Ja tiedätkö, että sun alempi luonne näkyy kauas sun naamasta. Sä et voi peittää sitä Jumalan palvelijoiden edessä. Ne lukee sun naamasta, minkälainen oli isoäitiskin. Näin vähän karikoiden sanottuna. Ja sen takia, kun Jumalan profeetallinen henki tulee, niin se alkaa paljon, se alkaa riisumaan meidän luonnetta pois, että se uusi luonne tulisi näkyviin. Se riisuu ja sitten pukee. Hyväksy se. Ja silloin Jumala saa tehdä isoja asioita sinun elämässäsi, koska hengellisen elämän seuraavat osiot ovat risti. Jokainen ottaa ristin ja seurakkoon minua. Se ei tarkoita, että se on pelkästään sun sairaus tai sun köyhyys. Se on Kristuksen seuraamisesta tuleva seuraus. Mitä se tuo mukanaan? Siihen kuuluu kuolema. Meidän on kuoltava itsellemme. Me emme halua elää tämän vanhan luonteen mukaan. Se on jo tarpeeksi hankaloittanut meidän elämää. Jo harmaa päissä ihmisissä, miehissä, naisissa näkee, että alempi luonne on kolhinnut ne jo melko lailla. Siksi ei vanhuus ole aina viisautta. Se on kyllä sitä vastoin, elämän kokemusta. Siksi me tarvitaan Jumalan apu. Kuolla itselleni. Tuomio. Se on myös sitä. Jos sinet pystyy alempaa luonteesi metkuja ja synnillistä käsitystä tuomitsemaan, niin se tuomitsee sinut jonain päivänä. Siksi ole hereillä itsesi kanssa. Rakkaus, jonka alta nousee aina voima ja sovitus. Kristuksen rakkaus puhuu meille sen, hän on voittanut. Hän on selvinnyt. Hän elää ja hallitsee elämää. Ja voi kuinka ihan odottaa Jeesuksen tuloa. Ja odottaa, että voi kun tulisi pian. Voi kun pian päästäisiin taivaaseen. Meillä oli aikanaan Katinalassa raamattuopistolaisilla, kun olin siellä oppilaskunnan puheenjohtajana 17 vuotta, niin semmoinen sopimus. Tehdään mekin laukaalaiset, että tekin tulette Kultakatu 6. Kun täältä päästään kotiin kerran. Kultakatu 6. Kaikki vajavaiset tapaa. He tulevat täydellisenä kohtaamaan toisiamme. Silloin voimme vilpittömästi nojata toistemme kaulaan, iloita, niin kuin suomalaiset itkee silloin, kun me iloitaan. Me kohtaamme Kultakatu 6. Pidä huoli tästä punaisesta langasta. Älä anna sen kadota sen todellisuus elämästäsi. Ota huomioon aina, että hän ottaa sinun heikkoudet ja vahvuudet huomioon. Hän haluaa, että otat huomioon sen, että me joudumme tuomittavaksi kerran. Uskoontulo ei vapauta meitä siitä, että me saisimme sanoa, kuinka tykkäämme ja tehdä, kuinka tykkäämme. Toisena, meidän täytyy ymmärtää koko elämän ajan, että me olemme Kristuksen rakkauteen kytkettyjä. Rakkaudettomuus johtaa kadotukseen. Meidän täytyy myöntää se Jumalan edessä. Ja kolmantena, meidän täytyy nähdä, että tämän elämän keskellä Jumala haluaa antaa voiman. Ja tämä voima tulee ja nousee juuri siitä, että meillä on keskinäinen yhteys ja rakkaus. Se on seurakunnan side. Ja me olemme Kristuksen työn jatkajia. Me ylläpidämme sovituksen virkaa. Me laulamme sovituksesta. Me todistamme sovituksesta. Ja mitä voimakkaammin hengen valtaamana me laulamme ja soitamme, sitä mahtavampi on hetki. Menneiden sukupolvien keskellä se oli sitä. Me halutaan tänäkin päivänä, että Jumala saa ilmestyä. Eräs nuori mies tuli uskoon, joka aikanaan oli Horttokaalon kitaristia ja laulajia, Palmin Olli. TV1 oli Ruotsissa TV:ssä hänen kanssa. Hän oli saanut hengessä laulun, yhden ainoan, jota monet laulaa vielä, muutamat. Kun hän lauloi sen siinä ja oli loistava kitaristi, hän kädet juoksi kitarassaan, niin jos kameramies kuunteli siinä ja kyynelet valuu poskille, oli suomalainen poika.
niin siinä oli jotain henkeä. Sitä ei voinut olla laulamatta. Ja tiedätkö, kun Jumalan henki tulee meidän keskelle, me emme voi enää olla yhtymättä siihen lauluun. Me yhdymme tuohon veriseen lauluun. Ja niin pian kuin lauluista katoaa veri ja sovitus, ne ovat hyödyttömiä lauluja. Koska jos sinä laulat, että sinä polvistut, sinä laulat, sinä palvot, mutta sinä et tee sitä. Tiedätkö, mikä on alkuperäinen palvontamuoto? Sitä tekevät vain muslimit. Kasvot maahan. Siitä lähti Paavalikin. Hänellä oli hiekkaa poskissa, kun hän lähti kohtaamaan veljeä, jonka Jumala lähetti. Tämän sanan mä halusin sulle puhua tänään, että sinusta tulisi kirkas Jeesukselle ja laukaasta tulisi niin paljon ihania uutisia, että kateus herää muualla. Jumala, siunatkoon seurakuntaa täällä. Tämä oli mun asia sulle tänään. Ja nyt mä jätän sinut miettimään, ja tänään me pidämme rukouspalvelun tässä. Jos haluat sun puolesta rukoillaan, niin tuut istumaan tämän etupenkille, niin me yhdessä rukoillaan. Muuten Jumala sua siunatkoon, mutta älä eksy kuvittelemaan, että se rukous on vastaus. Sä joudut nyt kotona panemaan asioita oikein sen arvojärjestykseen. Mun hyvä ystäväni, jonka kanssa paljon saatiin jutella ja oli kun mentori mun elämällä, oli Wiksteni Mauri. Mauri tapasi sanoa, että usein tämä rukouspalvelu on suuri erehdys. Ihmiset luulee, että kun tullaan rukoiltavaksi, että nyt on sovitettu asiat. Nyt vasta alkaa se sovitus. Anteeksi pyytämiset, anteeksi antamiset, asioiden korjaamiset ja mennä ja osoittaa, että olen muuttunut ihminen. Sen takia siskot ja veljet, se on meidän etu. Jumala, siunatkoon sinua ja tulkoon sun elämään hyviä aikoja. Ja samoin tänne laukaaseen, tulkoon hyviä aikoja, että Jumala saa toimia ja elää teidän keskellä. Lupaan karehtia, jos täällä alkaa tuulemaan. Älä koskaan ajattele, että kun me ollaan näin pieniä, me ollaan tällaisia. Ei Jumala ole kiinni suuruudessa. Yksistänsä. Hän on joskus pienuudessa. Hän tekee joskus pienistä asioista isoja. Mä menin Marjestaaniin aikanaan Ruotsissa papiksi ja meitä oli ennestään siellä oli 5 ja kun me menimme Lejan kanssa, meitä oli 7. Ja perustimme seurakunnan. Monet sanoivat työtoverista, että ei hyvänen aika, eihän tuosta tule mitään, että teitä on noin vähän. Se oli uhkarohkea teko. Me perustimme sen ja aloimme toimimaan. Tiedätkö, 2 vuoden päästä meillä oli 500 lasta joulujuhlassa. Me aloitimme sen lasten työllä. Meillä oli mahtavat joulujuhlat aina. Meillä oli kerhoja monessa kulmassa. Lea oli kotikielen opettajanakin siellä päiväkorissa ja oli erilaisia lasten kanssa. Niin me saatiin hyvä tuntuma niihin ihmisiin sen kautta. Ja kerhotyöntekijöiden ja pyhäkoulutyöntekijöiden. Mullakin oli 50 poikaa poikakerhoa. Pidin poikakerhoa. Se oli elämäni palkkapäivä silloin, kun me muutettiin sieltä Tukholmaan. Ja sanoin pojille, että kun olimme tehneet monta hienoa retkiä ja pitänyt heille raamattotunteja ja erilaisia oppitunteja. Luonnosta otin esikuvat ja kaikista harrastuksista monista. Ja kun viimeisen kerran pidimme kerhoa siinä, niin sanoin pojille, että se on pojat nyt semmoinen asia, että me juodaan mehut nyt ja syödään keksit tässä ja vähän muutakin. Ja me muutamme tässä mun vaimon kanssa Tukholmaan. Kaikkein hurjin Brottenwegenin jengistä oleva poika, joka ryösteli mummoilta käsilaukut ja teki pahojaan. Se tulee kävellen sieltä. Mä olin tehnyt sitä kerhopoliisin. Piti kurissa toisiaksi. Oli itse niin mahdoton. Heti kun sai vasaran käteen, se rikkoi kaikki lamput heti koulun puutyöluokasta. Niin hän tulee sieltä, tarttuu muhun kiinni, halaa mun vatsaani siinä ja pitää sitä kiinni ja rupeaa itkemään paidan märäksi tästä. Ja sanoo mulle, että Rami, kuka meitä nyt rakastaa? Se oli palkkapäivä. Tämän päivän lapset, ne tarvitsee rakkautta. Se oli Juha, joka tarvitsi rakkautta. Kestä elämää, mutta näytä tälle maailmalle Jeesus. Aamen.